Meneekö tasa-arvoinen avioliittolaki loppuviikosta eduskunnassa läpi? Sitä tällä hetkellä Suomessa jännitetään. Asiaa kanssani studiossa on puimassa Jan Sundberg. Hän on valtio-opin professori Helsingin yliopistosta. Jan Sundberg, tilannehan on eduskuntapuolueiden osalta, jos vedetään mutkat suoriksi, se, että vihreät, vasemmistoliitto, RKP ja oikeastaan SDPkin valtaosin kannattavat aloitetta. Perussuomalaiset ja KD, eli kristillisdemokraatit, vastustavat. Sitten on keskusta, jolla on huomattavasti enemmän tai huomattavasti vähemmän kannattajia kuin puolustajia, ja kokoomuksella sitten toisinpäin, vähän tasaisemmin jakaantuneena. Onko tämä asetelma sinusta odotetunlainen? On se kyllä aika selvästi. Kyllä sen tiedetään, että nimenomaan vasemmistoliitossa ja vihreät tietenkin ja myös RKP:ssä, että siellä on vankasti tästä asiasta on keskusteltu jo pitkäänkin näissä puolueissa, että kyllä hyvin positiivinen näkemys näihin asioihin. Mutta sitten nämä vastustajat taas, niin totta kai kristillisdemokraatit tiedät ja myös perussuomalaisen aika sen vanha-aikan näkemys näistä asioista. Ja sitten se, että keskusta jakaantuu ja myös kokoomus, niin ei millään tavalla yllättävää. Minkä puolueen äänistä tämä nyt sitten eniten on kiinni, että mihin suuntaan vaaka kallistuu? Nythän se näyttää aika tasaiselta, kun eri mediat on tehneet gallupeja. Niin, no voi tietenkin sanoa, että keskustahan on kovassa nousussa ollut näissä gallupeissa ja tietenkin siellä on, sekin on aika puolue, joka aika pitkälti on vähän niin kuin periferia Suomen puolue ja siellä kyllä on aika sellaista konservatiivista joukkoa kyllä nimenomaan Pohjois-Suomessa, että keskusta saa kyllä aika varuillaan, että luultavasti antavat ehkä aika vapaitakin käsiä näistä, kun menee äänestämään eduskunnassa. Ja kokoomuksessa ehkä myöskin. Että, mutta se, että sitten vihreille ja näille muille, niin voi kyllä olla etu, että, tai aika selväkin etu, että ovat, katsovat niin kuin vähän toisin silmin näitä asioita vähän vapaamielisemmin, niin kyllä se luultavasti on heille eduksi. Jos muuten ajatellaan tulevia eduskuntavaaleja, mitä puolueet tässä varmasti myös ajattelevat, niin jos tämä asia nyt ei menisi läpi, vaan se jäisi seuraaviin vaaleihin, varmaankin isoksi vaalikysymykseksi, niin olisiko se esimerkiksi gallupjohtaja keskustan kannalta hyvä vai huono asia, että se pyörisi siellä vaaliväittelyssä? Sipilähän joutuisi sen kohtaamaan siihen. Joo, no hän voisi tietenkin kiertää ja kaartaa, ja niin, koska tämä, hän ei kyllä voi nähdäkseni ottaa hyvin kovaa kantaa, mutta kuitenkin uskoisin, että Etelä-Suomessa enemmän keskustalaista on ehkä on vähän toinenlainen näkemys. Eli että voin sanoa, että joo, että eduskunta saa päättää tai jotain vastaavaa, mutta tämä on kyllä sellainen asia, joka myös herättää paljon tunteita. Ja siinä kysymyksessä kyllä tietenkin tämä on, mutta mä luulen kuitenkin, että nämä suuret asiat, kun muut talousasiat ja siihen liittyvät, on kuitenkin ovat kyllä ensisijaisia tulevissa vaalikampanjassa. No Stubbhan tiedetään niin kuin liberaalina johtajana. Onko hänellä nyt paineita antaa äänestysohjeita, tavallaan ampua kokoomuksen rivit suoreksi ja näyttää sitä johtajuutta? No joo, totta kai. Mä uskon oikein tässä asiassa, että, koska se on niin sellainen moraalinen kysymys monella ja uskoasia ja mitä nyt on, mahtaa ollakaan, niin tällaisessa asiassa saa kyllä olla aika varuillaan, mitä menee sanomaan, jollei tietenkin ole sellainen, että puoluekenttä on kovasti sen takana, asian takana. Silloin se on aivan eri asia, mutta jos puolue on jakaantunut, niin silloin se on paras kyllä puoluejohtajalla olla pitämään ehkä vähän matalampaa profiilia, jos mä nyt lähden tässä viisastelemaan. No tosiaan sanotaan, että tämä on oman tunnon kysymys, mutta koska asia on niin jakava kentällä, sehän voi vaikuttaa myös siihen, että miten äänestäjä reagoi. No. Jos mennään tässä yksittäisen kansanedustajan pään sisälle, niin millaisia ajatuksia hän miettii, kun hän sitä nappia painaa? Miettiikö hän todella niin kuin ihmisoikeuksia vai joutuuko hän miettimään myös tulevaa vaalikautta ja omaa työpaikkaansa? No täytyy tietenkin sanoa kyllä se, että jos on poliitikko ja katsoo vähän etämpään niin tulevaisuuteen, niin totta kai Suomen pitäisi mennä mukaan tähän asiaan, koska Suomen kyllä nyt vähän roikkuu perässä ja katsoo, että tämä on sellainen peruskysymyksiä, johon pitäisi sitten ihan humanista kysymystä olla yksimielisiä, eli että liberalisoi tätä lainsäädäntöä. Sitten se on aivan toinen asia, mitä kirkko tähän sitten kantaa. Siis avioliittoon solmitaan kirkon sisällä, mutta tämä on nyt vaan sellainen lainpykälä, joka sitten antaa tämän mahdollisuuksen, eli tekee tasavertaiseksi nämä asiat. Eli jos
mä sanoisin kyllä, että sellainen poliitikko, joka pystyy ottaa kantaa ja sanoo, että hei, että meidän pitää katsoa tulevaisuuteen, niin hän sen tekee. Mutta sitten tietenkin on nämä, jotka vähän katsoo vain tulevia vaaleja ja vaalituloksia, niin varmasti toimii sitten vähän toisella tavalla. Valtio-opin professori Jan Sundberg, on sanottu, että tämä asia ei liity kirkkoon. Kirkko on tavallaan suljettu pois tästä, että sillä ei ole vaikutuksia kirkkoon. Vaikuttaako tämän uskottavalta, ettei olisi vaikutuksia? Ei sitä voi kuitenkaan poissulkea, koska avioliitto on sellainen asia, joka on hyvin läheisesti kytketty kuitenkin kirkkoon. Ja vähän katsoa sitäkin, mikä Päivi Räsäsen eri toimia, mitä lausuntoja, mitä hän on antanut, niin se on merkinnyt myös sitä, että kirkosta on erottu ja liikkeen, että silloin se on, kyllä silloin tavallaan sekin osoittaa, miten tämä on kytketty tähän kirkon asioihin. Ja jos tässäkin asiassa on kirkkokin tai joku edustaa, joku, sanotaan vaikka nyt Räsänen tai joku kristillisdemokraatista, niin on hyvin jyrkkä kanta näissä asioissa, niin voi hyvin olla, että lisää väkeä on lähdössä kirkosta. Voiko valtiossa olla kaksi kantaa, siis näin iso kirkko, 4 miljoonan jäsenen kirkko ja toisaalta valtio. Voiko olla kahta kantaa avioliitosta? No totta kai voi, siis sehän sitten kirkon oma asia, jos sallii, kun sen kirkon siis sisällä tällaista toimintaa, eli että avioliitto soimitaan sillä tavalla tässä kirkossa. Ja toinen on sitten nähdään siviiliavioliitot, ja niin mä ymmärrän, tästä nyt se on kysymys, että ihan nyt valtio-oivena kuitenkaan käskemään kirkkoa solmimaan avioliitto kirkon puitteissa. Ja toisaalta se tietenkin se, että myös näistä papeista ja muistakin kiinni, että ovatko he valmiita tällaiseen. Ja sehän on aivan selvää, että hän kyllä repeisi aika kovastikin tämä eroavaisuudet kirkon sisällä, ja joka nytkin jo on tällaista rakoilua ollut olemassa ja varmasti tästäkin jonkun verran syveni. Miten itse uskot, miten tässä äänestyksessä käy? Jaa. Se on kyllä hyvin pienestä marginaalista kiinni, mutta mä en tiedä, jos se nyt menee lävitse, mutta luulisin kuitenkin, että tämä asia tulee, jos tämä aloite nyt häviää, niin kuitenkin tämä tulee jo ennen tai myöhemmin uudestaan, eli pitkän tähtäimellä tai ehkä vähän lyhyelläkin tähtäimellä tulee luultavasti tämä laki menee lävitse. Kiitoksia, Jan Sundberg. Ja kello tikittää. 3 yötä aikaa. Perjantaina on sitten äänestys ja silloin tiedetään, miten asiassa lopullisesti kävi.